Olen tutkijatohtori Emeli Häkokangas ja edustan sosiaalipsykologian tieteen alaa. Oma tutkimusaihe on sosiaalinen tieto ja esimerkiksi siihen liittyen se, että miten koulu siirtää koululaitoksena erilaisia kulttuurisia arvoja ja käytänteitä. No varmaan, jos mietitte, että miten sosiaalipsykologiaa voi parhaiten hyödyntää, niin ensin pitää tietenkin pohtia, että mitä ne isot haasteet on maailman pelastamisen kannalta, jotka on kaikista kriittisimpiä, mihin me haluttaisiin vastauksia. Että onko kyse ilmastonmuutoksesta, jostain saastumisesta ja mikromuoveista vai jostain semmoisista vakavista sosiaalisista konflikteista, niin kuin sodat ja kansanmurhat. Taikka sitten myös semmoista niin kuin laajemmista kehityksistä, eriarvoisuuden kasvaminen globaalisti. Ja ehkä voi sanoa, että se niin kuin laajasti ottaen sosiaalipsykologia tarjoaa vastauksia siihen, miten meidän arvostukset ja asenteet muodostuu ja kenen mielipide painaa niissä arjen valinnoissa, jos ainakin minun mielestä tavallaan se maailman pelastaminen kuitenkin viime kädessä on kiinni niistä arkisista asioista. Varmaan se perusjuttu on, että sosiaalipsykologia tarjoaa opettajille välineitä ymmärtää sitä, että miten se yksilön toiminta ja valinnat muovautuu siinä sosiaalisessa vuorovaikutuksessa ja niin kuin sosiaalisessa kontekstissa laajemmin. Ja vaikka se kuulostaa sillä, tai voi kuulostaa tosi itsestäänselvältä, että sitä ihmistä pitäisi aina tarkastella jonkun ryhmän jäsenenä, niin kuin oppilasluokan jäsenenä tai perheenjäsen perheessä tai sitten niin kuin kansalainen yhteiskunnassa. Yksi semmoinen perusjuttu on sosiaalipsykologian löytö siitä, että ihmiset on aina alttiita konformistisuudelle, eli valmiita mukauttamaan oman mielipiteensä sosiaalisen paineen alla. Semmoinen tutkija kuin Solomon S. osoitti jo 1950-luvulla, että vaikka ihminen omin silmin näkisi, että miten joku asia on, mikä viiva on pidempi kuin toinen viiva, mutta jos se ryhmä, jossa se ihminen on, väittää aivan muuta, tavallaan antaa virheellistä tietoa, niin hämmästyttävän suuri osa ihmisistä on valmiita hylkäämään sen oman silmiensä todistuksen ja mukautumaan siihen yleiseen mielipiteeseen. Ja tietenkin on kiinnostaa pohtia sitä, että minkä takia, mikä on se psykologinen mekanismi siellä konformistisuuden taustalla. Ja varmaan yksi asia, mikä on niin aina pidettävä mielessä, on se, että ihmiset kuitenkin viime kädessä hakee turvallisuuden tunnetta ja hyväksynnän tunnetta. Ja tietenkin sitä niin se ryhmä voi tarjota. Vaikka sitten pahimmillaan se konformistisuus voi johtaa esimerkiksi semmoiseen kuin ryhmäajatteluksi kutsuttuun ilmiöön, jossa kaikki ne niin vastakkaiset argumentit sivuutetaan. Ja se on tietysti aika selvää, että vaikka poliittisessa päätöksenteossa se ryhmäajattelu voi johtaa sitten todella huonoihin päätöksiin, koska vaihtoehtoja ei ole niin todellisesti pohdittu. Ehkä semmoisia tärkeitä käytännön taitoja, joita sosiaalipsykologian kannalta olisi merkityksellistä oppia, olisi varmasti ihan yleisesti erilaisten sosiaalisten prosessien, erilaisten vuorovaikutusfoorumeiden ja sitten vaikuttamiskeinojen parempi ymmärtäminen. Sillä sosiaalisten prosessien tunnistamisella me tarkoitan sitä, että toisaalta ihmiset tiedostaisi sitä, miten he vaikuttavat sosiaalisissa vuorovaikutuksissa, mutta myös sitä, että miten heihin vaikutetaan. Ja myös se, että tiedostettaisiin siihen liittyviä tekijöitä, että osa siitä vaikuttamisesta on aina sillä tiedostamatonta. Meillä on sosiaalisissa ryhmissä aina erilaisia hierarkioita ja muita, jotka vaikuttavat siihen vuorovaikutukseen. Ja ehkä just se erilaisten niiden arkisten ryhmäprosessien havainnollistaminen niille opiskelijoille tavalla tai toisella
on tärkeää, koska aika paljon se, tai aika pitkälti se päivittäinen vuorovaikutus kuitenkin on semmoista implisiittistä ja automatisoitunutta, eli me ei oikeastaan itsekään tiedetä, minkä takia me toimitaan jollakin tavalla, koska meidän ei tarvitse pohtia sitä. Se on psykologisesti viisasta, ettei sen pohtimiseen käytetä liikaa aikaa. Ja sitä ei oikeastaan tietenkään omaa toimintaa vaikea sillä lailla tiedostaa, jos ei joku osoita sitä meille itselle. Et sen takia vaikka just jotkut videointiharjoitukset, jossa vain videoidaan keskustelua vaikka ryhmässä ja sen jälkeen katsotaan sitä yhdessä ja pohditaan, että minkälaisia rooleja tai nonverbaalista kieltä tai muuta tässä käytettiin. Esimerkiksi väittelyharjoitukset on tosi hyviä, koska siinä voi ottaa erilaisia rooleja, ei tarvitse ihan niin kuin itsenään puhua. Et jos ajatellaan, että perinteisissä yhteiskunnissa me voitiin aika helposti luokitella ihmiset vaikka säädyn tai poliittisen taustan perusteella, niin nykyään ihmisryhmät ja yhteiskunnat on tietyllä tavalla paljon vahvemmin fragmentoitunut. Että Benedict Anderson käytti kansakuntien, niin kuin perinteisten kansakuntien kohdalla termiä kuviteltu yhteisö. Ja nyt jos niin kuin koskaan se pitää paikkansa, että sen sijaan, että ihminen hakisi sitä sosiaalista identiteettiä jostain konkreettisesta lähiyhteisöstä, jostain kerhosta tai yhdistyksestä, niin kuin ehkä Suomessa sillä perinteisesti on tehty, niin nyt ne yhteisöt voi olla todella laajoja kansainvälisiä yhteisöjä, joiden jäsenet ei välttämättä ikinä kohtaa toisiaan. Että jos ajatellaan jotakin nettipeliä tai muuta, joilla voi olla valtava merkitys ihmisille ja jotka ei ole sidottu yhtään mihinkään paikkaan eikä aikaan, niin esimerkiksi niiden tavallaan siitä vuorovaikutuksesta tulevan identiteetin ja erilaisten vaikutusten ymmärtäminen on todella haasteellista, mutta tosi tärkeää. Tosiaan sosiaalipsykologi Sergei Moskovici tiivisti tavallaan sen niin kuin perusongelman siihen, että suuri haaste yhteiskunnissa on elää toisten ihmisten kanssa. Ja se on tietenkin sen haasteen ratkaiseminen on varmaan se, mihin sosiaalipsykologia tähtää, koska yhteiskunnissa ja ihmisryhmissä on aina erilaisia konflikteja, aina erilaisia ongelmatilanteita. Toisaalta eri ryhmillä on erilaisia intressejä, jolloin se on niin kuin tavallaan ymmärrettävää, että ne intressit voi törmätä toisiinsa. Mutta sitten monet isot ongelmat on myös tulosta ihan semmoista väärinymmärryksistä siitä, että meidän kommunikaatio ei toimi. Niin, että jos ne tulevaisuuden taidot pitäisi tiivistää yhteen termiin, niin ehkä se niin kuin visuaalinen kuvanlukutaito, tai sitten vielä paremmin semmoinen multimodaalinen lukutaito voisi olla semmoinen laaja taito, joka on sekä niin kuin sosiaalipsykologian että monien muiden tieteenalojen ja koululaitoksen kannalta tosi merkityksellinen. Ehkä sitten yksi semmoinen keskeinen kysymys tähän liittyen, mitä sosiaalipsykologia ja koululaitos yhdessä voisi jotenkin lähestyä, koskee sitä, että miten uusille sukupolville voisi tarjota mahdollisuuksia semmoisiin laajempiin identifioitumisiin, ei tavallaan siihen, että määritellään itsemme niiden tiukkojen ryhmärajojen kautta vaikka jonkun kansan jäseniksi ja pohditaan sen jälkeen kaikkia kysymyksiä siltä kannalta, että miten nämä vaikuttaa meidän maamme talouteen tai palveluiden järjestämiseen tai muuhun, vaan että pystyttäisiin jotenkin identifioitumaan myös laajempiin yhteisöihin, jotenkin laajimmalla tasolla koko ihmiskuntaa, mikä kuulostaa tai voi kuulostaa sillä lähes mahdottomalta, mutta tietenkin jos ajatellaan, että
tarkoituksena on maailman pelastaminen ja tarkoituksena on ratkaista niitä isoja ongelmia, niin silloin sieltä paikallistasolta on pakko siirtyä sinne todella niin kuin isolle tasolle. Ja sinänsä sosiaalipsykologian mukaan siinä ihmiskuntaan identifioitumisessa ei pitäisi olla minkäänlaista psykologista estettä. Pitäisi vain löytää ne yhdistävät tekijät ja tavallaan se syy, että minkälaista positiivista turvaa se sosiaalinen identiteetti meille tarjoaisi.